Ehkä skedeät on niin jotenkin itsekeskeisiä paskoja, että ne vaan haluu nähdä itse kun niitä kuvataan ja ne haluu nähdä sitä. Tässä Chasing the Spot-sarjan 9. jaksossa pureudutaan skeittaamisen kuvaamiseen. Kameran avulla skeittaaminen voi muuttua urheilusta taiteeksi. Kyllä se ainakin itselle, vaikkei sitä haluaisi ääneen sanoa, mutta kyllä sitä aika paljon skeittaa kameralle, vaikka se vähän dorkalta kuulostaa. Ummilla Tokioon ilman mitään paineita, naula ranit ilman lisäaineita. Jahta paikkaa, jahta sitä paikkaa, trikellä ei väli, mutta tyylillä raidaan. Katsokaa mikä kätselää! Chasing the Spot-ohjelmassa seurataan Suomen skeittimaajoukkuetta olympiakarsintakilpailuissa. Samalla selvitetään skeittaamisen hienoudet ja outoudet. Skeittimaajoukkue suuntaa tässä jaksossa uudestaan Rioon. Ehkä nykypäivänä enemmän ollaan sillain, että siistiä, että skeittausta niin viedään eteenpäin. Niin en mä tiedä, ehkä 20 vuotta sitten se ei olisi ollut niin siistiä, koska haluttiin, että se oli se skeittareiden UG-juttu. Että ei meitä kiinnosta, mitä kukaan muu ajattelee. Mutta nykyään on kuitenkin sillain vähän niin kuin avoimempaa tää homma kaikin puolin. Että kyllähän niin kuin on ollut kaiken maailman lehdissä ja medioissa niin kuin skeittauksesta ja varsinkin nyt viime vuosina. Niin ei sitä mitenkään ei sitä pahallakaan katsota. Tai vaikka jos tehtäisiin skeittauksesta juttu vaikka naisten lehteen, niin sehän on vaan siistiä. Jengi on vaan enemmän ollut haipeissa siitä, että tiettyjä tyyppejä on päässyt hyvin tollaisiin yllättäviin mestoihin ja medioihin esille. Mut siistiä on se, että jengi ei ehkä enää kato pahalla tommosta. Kerros vähän tästä paikasta, mikä tää on? Skeittikisa. Lehtiin pääsemiset ja kansikuvat, niin ne on kyllä tosi kovia juttuja. Ja se on itselle myös ollut semmosia kohokohtia. Et kansikuvat, eurooppalaiset lehdet kautta, jos sä pääset amerikkalaiseen lehteen, muun muassa tämän Thrasheriin, niin onhan se todella makeeta. Ja ihan suomalaisiin lehtiin myös, niin se herättää skeittareissa arvostusta. No siis ennen nettiä tuli just tosiaankin haettua noita VHS-ii. Lähettiin joskus talvella, muistaa hangesta polkeen johonkin huitsin Nevada Freddin luokse hakee jotain kontrollitiissin pätkää jostain oli pakko nähdä. Ja sitä arvosti niin paljon enemmän ja nykyään tulee niin joka tuutista silleen, joka päivä miljoona pätkää jostain netistä, niin ei niitä silleen noteeraa, mutta silloin se oli niin. Ehkä siihen nähtiin vähän enemmän vaivaa, en tiedä. Eilen sattaa, tänään sattaa, tekee 200. Mut se meni vaiheittain silleen, että eka tehtiin kokonaisia leffoja. Eli siinä oli useampi skedejä. Ja jokaisella skedeellä oli oma osio siinä leffassa, eli tavallaan partteja. Pelkästään sen skedeistä. Sitten jossain vaiheessa se meni siihen, että alkoi tulee yksittäisiä pätkiä. Joltain tietyltä jätkältä vaan se oma partti ja sitten se laitettiin nettiin. Nyt tietysti Instagram ja some on muuttanut sitä peliä entistä enemmän. Kyllä kun itse oli nuorempi, ei silleen, kuvantiin vaan mini-DV-vehkeillä ja sitten niitä hillottiin 5 vuotta ja tuli johonkin kämäseen DVD:seen. Nyt on kaikki silleen, kaikki kuvat ja kaikilla on Instas-matskua, niin se on ehkä se, mikä, että kuvaaminen on enemmän kaikkien ulottuvilla. Nyt oli hyvä. Oli. No joo, Instagramihan on nykyskeittareille ja näille, jotka on aloittanut nyt sanotaanko 50 vuotta sitten, niin tosi iso suunnannäyttäjä siitä, että sieltä löytyy skeittauksesta kaikki. Et taas ehkä ennen oli se, että sun piti tietää asioista vähän että sä olit ajan hermolla ja cool ja semmonen uskottava. No nykyään sun pitää osata käyttää ehkä sitä Instagramia, että sä oot uskottava. Itse en oo oikeastaan koskaan lukenut skeittilehtiä. No ehkä just se, että koska mä oon elänyt pelkkää sitä NS Instagram-aikakautta, niin se myöskin on aina ollut oikeastaan se suurin juttu, mistä mä oon kattonut skeittausta ja ei tule oikeastaan katsottua skeittielokuvia tai luettua skeittilehtiä. Joo, se on ottanut haltuun kyllä toi IG aika pahasti tai silleen.
kyllä se aika välttämätönkin alkaa olemaan nykypäivän. Tai tiedät, että se jengi postaa sinne niinku omia päivittäisiä juttuja, mitä ne duunaa. Ei tarvii venaa sitä vuotta pari, että se julkaisee jonkun partin silleen. Mut mun pitää heti sanoa, että ne leffat on silti tosi tärkeitä, että ei pidä unohtaa ikin sitä. Kaveriporukalla tehdään siistejä leffoja ja sit ne jää muistoksi, niitä on siisti fiilaa. Oli se arvosta. Kyllä huomaa, että Instagram on aika niinku isossa roolissa tämän päivän skeittauksessa, varsinkin verrattuna, että mitä se on ollut ihan vähän aika sitten. Et tuntuu, että kaikki pitäisi laittaa sinne Instagramiin silleen, että vaikka ihmiset, ketkä kuvaa niitä leffojakin, niin sit sieltä pitää laittaa ne silleen kovimmat jutut Instagramiin myöskin. Joka sitten taas on ihan ymmärrettävää, koska se on jotenkin helppo tapa tavoittaa silleen katsojakuntaa. No yksinkertaisesti Instagram on tehnyt skeittaukselle hirveän paljon siinä mielessä, että tavallaan kuvataan lyhyempää ja laitetaan niinku niitä klippejä vaan niinku arkisemmin vaan lyhyinä pätkinä, eikä välttämättä enää niin paljon säästetä kokonaisuuksia ja sitten niinku pantata sitä materiaalia. Se sykli on nopeutunut, että sinne saatetaan kuvaa ihan semmoisia juttuja, mitä ennen oltaisiin säästetty vaikka vuosi pari johonkin leffaan, niin saatetaan laittaa vaan sinne heti. Instagramin myötä tulee just silleen, että vähän liikaa jengi valottaa niitä hienoja temppuja, mitä mun mielestä ne vois pistää ne sitten siihen parttiin ja pitää sitä niinku vähän jännityksessä. Jotenkin vähän liian hektistä. Tulee liikaa infoa. Se ehkä vähän vie sitä fiilistä. Kyllä ehkä, jos itse ainakin, että jos katsoisi jonkun parttia, niin kyllä siitä tulisi ehkä vähän semmoinen pettynyt olo, jos niinku tajuu, että hei, että mä oon muuten nähnyt tää joku 10 kertaa jo Instagramissa. Mutta ihanaa silleen, että kuitenkin jengi tekee vielä niinku pidempiä pätkiä leffoja, niitä on aina fiilis kattoo. Jotkut skeittajat käyttää Instagramia enemmän ja jotkut vähemmän, mutta riippuu tosi paljon skeittajasta. Mutta on se mun mielestä siistiä, että sitä käyttää ja sieltä voi tai Instagramista mä ainakin itse otan tosi paljon inspiraatiota. Se on hyvä, kun klipit on lyhyitä ja helposti saatavilla, niin sieltä tulee vaikka mitä vastaan. No se, että sulla on iso fanipohja ja sit sä pystyt tekemään yhteistyötä isojen firmojen tai pienempien firmojen kanssa, jotka saa sit taas näkyvyyttä. Hoituu tommonen yhteistyö, että kaikki hyötyy siitä, niin se on kyllä tosi iso osa. Kyllä kaikilla skedeillä on Instagram ja kaikilla hyvillä skedeillä on paljon seuraajia. Silleen se vaan. Harvoin itse kuvaan, mutta kyllä minä pakotan muita kuvaamaan skeittaustani. No oikeastaan Instagramiin on tullut kännykällä kuvattua. Ei se nyt ole asia, mikä kiinnostaa eniten, mutta on se niin kuin ehkä just oppinut siihen, kun on aina käyttänyt sille Instagramia samaan aikaan, kun on skeitannut, niin se, että sit kun niinku oppii jotain uutta ja sen saa kuvattua videolla ja laitettua heti nettiin ja sit saa niinku tykkäyksiä ja kommentteja ja niinku ihmiset silleen fiilaa, niin on se silleen ehkä aika koukuttavaa tai silleen, että niinku kyllä siitä tulee tosi hyvä fiilis vaan, niin on se silleen tärkeetä. Mutta toki sitä niinku kuitenkin loppujen lopuksi skeittää luultavasti sen takia, että haluaa sit oikeasti vaan oppia niitä juttuja ja kehittyä. Ehkä skedeät on niin jotenkin itsekeskeisiä paskoja, että ne vaan haluu nähdä itse kun niitä kuvataan ja sitten ne haluu nähdä sitä. Hei, vittis kuvaa tää. Voin mä kuvaa. Kyllä se ainakin itselle, vaikka sitä haluaisi ääneen sanoa, mutta kyllä sitä aika paljon skeittaa kameralle. Vaikka se vähän dorkalta kuulostaa, mutta sillä se vaan menee jotenkin. Siinä on jotenkin, kun miettii jotain juttua, mitä haluaa mennä kuvaan, siinä yrittää ehkä ton verran enemmän. Se on semmoista vähän niin kuin itsensä haastamista, vähän semmoista. Tai mulle se on ainakin semmoista. Mä kilpailen itseni kanssa tietyllä tapaa. Kyllä se varmaan silleen kehittää skillsejä myös sekin, että sä voit itse sit tsiigailla myöhemmin niitä partteja, mitä tullut duunattua ja ehkä sitä kautta aina on silleen, voi heittää, että kyllä mä voisin heittääkin tänä kesän vähän kovemmat kuin viime kesän silleen. Ja että aina pystyy kumminkin tehdä vähän ehkä paremmin. Ja sehän skedeuksessa onkin just siistiä. Ja kyllä niin videoparttien kuvaaminen on ollut itselle aina tosi niin keskeinen osa skeittausta. Semmoista jotain, niin sulla on joku, mitä sä rupeat tekemään, sä pikkuhiljaa kasaat sitä. Ja sit se on joskus valmista, sit sä vaan teet seuraava. Miettii mitä temppuja on tehnyt, mitä vielä voisi tehdä ja mikä voisi sopia mihinkin. Ja siitä itse ehkä tykkää eniten. Se onkin ihan hyvä kysymys, että minkä takia se kuvaus on niin keskeisessä osassa sitä skeittausta.
Se on tosi sellainen visuaalinen laji. Se näyttää hyvältä ja sitten saa itse sellaista niin kuin omaa tekemisen historiaansa talteen nauhalle. Ja sitten kun sitä on tarpeeksi, se voi tehdä jonkun skeittivideon. Sitten se on tosi kiva se iso prosessi. Olette kuvannut satoja tunteja, vuosikausia ehkä. Ja se on yksi keskeisiä tärkein osa skeittikulttuurin visuaalista puolta ihan varmasti. Seuraavassa Chasing the Spot-sarjan jaksossa käydään läpi, miten skeittaamisen voi aloittaa.